Moikka, tässä on Atte Tanner kamerakoululta. Tämän videon ideana on käydä läpi Photoshopin alkeita. Me käydään läpi kaikkia yleisimpiä työkaluja, tasoja, miten maskit toimii, yleisimpiä filtreitä. Ja tämä on tehty erityisesti valokuvaajien näkökulmasta. Photoshop on itsessään tosi laaja ohjelma, ja me ei pystytä näyttämään tässä kaikkea. Eli me keskitytään niihin ominaisuuksiin, jotka mun mielestä on oleellisimpia valokuvaajien osalta alkuun. Photoshop on siis Adoben tekevä kuvankäsittelyohjelma, joka tällä hetkellä on versiossa CC 2019, eli tämä CC on tämä Adoben tekemä Creative Cloud, jossa näissä ohjelmissa maksetaan kuukausi hinnalla. Ja tällä hetkellä Adobella on tällainen valokuvaajille suunnittu paketti, johon kuuluu siis Lightroom ja Photoshop, ja se maksaa reilu 10 kuussa. On ollut jotain huhuja jossain hinnankorotuksista, mutta ainakin toistaiseksi sitä saa täällä reilu 10 kuussa, ja sen pystyy ostamaan tuolla alalla olevasta linkistä. Mulla on aikaisemmin tehty tämmöinen vastaava video Lightroomin alkeista, joten jos se ei ole vielä katsottuna, niin kannattaa käydä katsoa se myöskin, koska nämä ohjelmat kulkee tosi hyvin käsi kädessä. Eli lähdetään katsomaan täältä vasemmasta yläkulmasta lähtien, mitä täältä löytyy. Eli täältä file-valikosta me voidaan tehdä uusi asiakirja tai tällainen tyhjä paperi. Eli se onnistuu täältä File ja New, File ja Open taas, niin voidaan avata joku kuvatiedosto meidän kovalevyltä. Muuten täältä löytyy tallentaminen, eli Save ja Print. Mutta jos me aloitetaan File ja New, niin täällä me pystytään siis määrittelemään, minkä kokoinen ja värinen esimerkiksi asiakirja me tehdään. Eli tässä vasemmalla meillä on tämmöisiä valmiit pohjia, mitä Adobe on meille suunnitellut. Sitä oikein me pystytään määrittelemään, että minkä kokoinen paperi me halutaan tehdä. Tehdään tässä esimerkiksi nyt esimerkiksi vuoksi tämmöinen 1080x1080, eli neliömallinen. Täällä me voidaan valita, että minkä värinen siitä tulee, tehdään valkoinen paperi meille. Tähän pieni välihuomio heti. Eli se, miten nämä eri paneelit ja työkalut on asetettuna tähän, niin niitä kutsutaan Photoshopin sisällä workspaceiksi. Ja niitä voi vaihtaa täältä window ja workspace. Ja täällä on muutamia taas tällaisia valmiit vaihtoehtoja. Ja se, miksi mä toin tämän esille tähän alkuun, on se, että välillä kun me avataan Photoshop jossain vaikka vieraalla koneella tai muuta vastaavaa, nämä eri elementit saattaa olla tosi vieraan näköisiä. Ja se johtuu siitä, että on käytössä joku kummallinen workspace, mihin me ei ole tottuneita. Niin yksi hyvä idea on mennä silloin tänne Window, Workspace, ja käydä resetoimassa täältä valinnasta se työtila, joka meillä on käytössä, jolloin me palataan siihen, mihin me ollaan itse tottuneita. Mulla on tällä hetkellä täällä käytössä tämmöinen oma workspace, jonka mä oon aikaisemmin tallentanut. Seuraavaksi lähdetään katsomaan tätä työkalupalkkia, joka löytyy siis tästä vasemmalta. Ja ihan alkuun tavallaan vähän tämmöistä, miten me liikutaan tässä ohjelmassa ja kuvien kanssa. Täältä ihan alhaalta löytyy kaksi työkalua tätä liikkumista varten, eli tämä suurennuslasi ja tämä käsityökalu, eli hand tool. Eli alkuun tämä suurennuslasi, eli jos me valitaan se, me voidaan zoomata sisään kuvaan hiirtä klikkaamalla. Jos me painetaan alttipohjaan, niin päästään, tämä suurennuslasi muuttuu miinus suurennuslasiksi ja päästään ulospäin. Sama voi tehdä pikakomennoista, eli command plussalla päästään sisäänpäin ja command miinuksella taas ulospäin. Tai jos te olette PC:llä, niin aina kun mä sanon command, niin se vastaa kontrolliin. Eli tästä voisi olla control plus tai control miinus. Tähän myöskin yksi pikakomento ja nappula, joka on kätevä muistaa. Jos me ollaan tälleen tosi lähelle zoomautuneita, niin täältä löytyy tällainen kuin fit screen, joka sovittaa sen kuvan tähän näyttöön, ja saman pystyy tekemään command ja nollasta, niin tämä kuva sovittuu tähän tälleen täydellisesti. Ja sitten on tämä käsityökalu, eli taas jos me ollaan tälleen kuvan sisällä, niin siinä avulla me voidaan liikkua täällä tämän pinta-alan mukaan. Saman pystyy tekemään spacebaria, eli välilyöntiä painamalla, niin tämä liikkuminen muuttuu tavallaan vähän luontevammaksi. Okei, siinä oli liikkuminen kuvan sisällä. Okei, ruvetaan sitten katsoa
suoraan ylhäältä alaspäin tätä työkalupalkkia. Eli liikkumisesta puheen ollen tämä ensimmäinen täällä on niin sanottu Move Tool, pikakomento V, niin sen valitsemalla me pystytään liikuttelemaan eri elementtejä ympäriinsä. Me tehdään nyt esimerkiksi vuoksi uuden tason, jolla on toinen elementti. Niin kun meillä on tämä valittu, me pystytään liikuttelemaan sitä ympäriinsä. Katsotaan myöhemmin, miten tällaisten uusien tasojen lisääminen onnistuu. Mutta tällä hetkellä on oleellista muistaa vaan tämä V ja Move Tool, eli siinä liikutellaan asioita. Sitten meillä seuraavaksi nämä kolme työkaluja, jotka liittyy kaikki valintojen tekemiseen. Ja valinnat on Photoshopissa tällaisia alueita, joita ympyröi tällainen muurahaispolku. Ja näiden valintojen avulla me pystytään esimerkiksi koodistamaan jotain säätöjä tiettyyn alueeseen, tai me voidaan leikkaa jotain osia irti tai liittää ihan miten tahdotaan. Ja tässä pieni välihuomio näistä työkaluista. Eli kun painetaan hiiren oikealla jonkun työkalun kohdalta, niin monien näiden alta löytyy vielä lisää työkaluja, jotka on tavallaan luokiteltu niin, että sieltä löytyy samankaltaisia niiden alta. Ensimmäisenä meillä on tässä tämä Rectangular Marquee Tool, niin me voidaan piirtää suorakulmion mallisia valintoja. Sitten seuraavaksi löytyy niin sanottu Lasso Tool, jolla me voidaan tälleen vapaalta kädeltä piirtää valintoja. Sitten löytyy niin sanottu Magic Wand Tool ja Quick Selection Tool. Eli täällä Magic Wandilla me pystytään painamaan jotain aluetta ja Photoshop automaattisesti yrittää arvata tavallaan värien ja valtuuksien tekstuurien ja muun tällaisen perusteella, mitä me halutaan valita. Eli jos me nyt esimerkiksi voisi haluaisipa valita tuon taivaan tuolta, niin me huomataan, että Photoshop tekee sen meille aika hyvin. Koitetaan vaikka tuota vihreä laittaa. Siinäkin se onnistuu aika hyvin. Sitten taas tämä Quick Selection Tool on enemmän tällainen, jolla tällainen pensselin omaisesti piirretään jotain aluetta, joka me halutaan sitten valita. Nyt kun me ollaan puhuttu valinnoista, niin käydetään ylävalikossa katsomassa myöskin. Täältä voi valita esimerkiksi Select All, eli Command A, jos haluaa valita koko kuva-alan. Sitten voidaan myöskin ottaa Deselect, eli jos meillä on joku alue valittuna ja me halutaan kumota tämä valinta, niin voidaan painaa täältä Deselect tai Command D, jolla meidän valinta katoaa pois. Sitten on myöskin olemassa sellainen kuin Inverse, jolla me voidaan kääntää valinta. Eli se tarkoittaa sitä, että jos meillä on vaikka tollainen alue valittuna ja me halutaankin valita toi kaikki muu kuin se alkuperäinen valinta, niin voidaan painaa Command Shift E tai mennä tänne ylös Select ja Inverse ja me saadaan tämmöinen valinta, joka on kaikki se muu kuin se meidän alkuperäinen valinta. Tosi monista työkaluista löytyy täältä ylhäältä lisää tavallaan asetuksia niille työkaluille ja samoin tästä näistä kaikista valintatyökaluista. Ja yksi tosi tärkeä on tämä niin sanottu Select and Mask, jonka sisällä me voidaan parannella meidän valintoja. Eli jos me klikataan siitä, niin meille aukeaa tällainen uusi ikkuna, jonka sisällä me voidaan esimerkiksi pehmentää niitä valinnan reunoja tai tehdä kaikkea muuta hienoa, mutta tämä on toisen videon aihe, mutta se löytyy joka tapauksessa tuolta, eli Select and Mask näiden valintatyökalujen sisältä, niin se on tärkeä. Sitten matka jatkuu Crop Tooliin, joka tulee C-kirjaimesta, eli painetaan siitä, niin täältä ylhäältä me voidaan ensinnäkin valita, että mihinkä kuvasuhteeseen me halutaan rajata, esimerkiksi se olisi 1:1 eli neljöön. Sitten me voidaan yksinkertaisesti tälleen vetämällä valita, että minkälainen rajaus me haluttaisiin mahdollisesti tehdä. Sitten täältä ylhäältä voi käydä hyväksymässä sen rajauksen. Saman työkalun sisältä löytyy tämä Straighten Tool, jolla pystyy piirtämään tälle horisontin mukaan, jonka jälkeen sit Photoshop suoristaa meidän kuvan automaattisesti sen perusteella. Näin. Seuraavaksi meiltä löytyy Eyedropper Tool, eli tämä pipetti, joka löytyy tästä. Ja sen avulla me pystytään suoraan valitsemaan joku väri tästä kuvasta. Eli jos me haluttaisiin nyt käyttää esimerkiksi tätä aidan vihreitä johonkin, niin pitäisi sieltä käydä klikkaamassa ja huomataan, että ne alas Photoshop valitsi meille tuon vihreän, joka me äsken valittiin. Ja samalla tavalla me voidaan täällä pipetillä etsiä erilaista infoa meidän kuvasta. Eli jos me mennään tänne Window ja otetaan tänne Info-paneeli päälle, niin sitten jos me ollaan tämän pipetin kanssa, niin me huomataan, että tuolla
liikkuu erilaisia arvoja, ja se kertoo siitä, että mitä väriä tuossa pipetin alla on tällä hetkellä. Okei, seuraavaksi meillä on pensselityökalu, joka löytyy täältä, eli sen alla me voidaan ensinnäkin täältä ylhäältä valita, että minkä tyylinen pensseli meillä on käytössä, ja tämän avulla me voidaan siis yksinkertaisesti valita ihan mikä tahansa väri, ja ihan vaan suoraan maalata meidän kuvan päälle. Ja tämän sieltä löytyy myöskin aika paljon asetuksia, niin ensinnäkin meillä on se pensselin koko täällä, ja sitten sen alla on hardness, joka tarkoittaa, miten kovat reunat siinä pensselissä on. Eli jos meillä on tämmöinen hardness 100 pensseli, niin me huomataan, piirrän tähän viivan, että siihen tulee tosi tosiaan terävät kulmat. Sitten taas jos vedetään viereen hardness 0 pensseli, niin huomataan, että siinä toi liuku on paljon tällainen pehmeämpi. Sitten seuraavaksi meillä on opacity täällä ylhäällä, joka löytyy Photoshopin sisällä tosi monesta valikosta, ja se taas ilmaisee, että miten paljon läpinäkyvää meidän pensseli tässä tapauksessa on. Eli jos me otetaan sitä alaspäin, vaikka opacity 14, niin meillä on tosi tämmöinen hentopensseli käytössä. Jos me taas nostetaan tuonne 60 tienoille, niin edelleenkin ei ole kokonaan peittävä, mutta näkyy vielä läpi. Sitten taas, jos otetaan koko matka 100, niin ei näy enää mitään siitä läpi. Yes. Ja tämä pensselin koon ja kovuuden säätäminen on sellainen pikakomento, mikä kannattaa opetella tosi hyvin, koska se tulee käytettyä tosi paljon. Myöhemmin puhutaan maskauksesta, niin tulee ilmeisemmäksi. Mutta jos me painetaan Alt ja Control pohjana mäkillä, niin silloin vasemmalle ja oikealle vetämälle hiirellä niin me voidaan säätää näin sen pensselin kokoa. Sitten taas ylös ja alaspäin, niin me säätään tätä kovuutta. Niin se on sellainen, joka kannattaa opetella heti alkuun. Okei, tarkka silmäsimmät ehkä huomasin, että me hypättiin äsken yhden työkalun yli, joka oli ihan tarkoituksella, koska seuraavaksi meillä on clone stamp tässä, S, kirjaimesta saa sen, tai sitten spot healing, eli J. Ne on sen verran samankaltaiset työkalut, että puhutaan niistä yhtä aikaa. Eli näiden avulla me voidaan kopioida kuvan jostain kohdasta informaatiota toiseen, eli niin sanotusti kloonata. Eli jos nyt esimerkiksi haluttaisiin saada päästä eroon tuossa pienestä pisteessä tuossa sementissä, niin me voitaisiin ottaa clone stamp käyttöön, ja sitten alt-kirjaimella me valitaan se, että mistä me ollaan kopioimassa. Eli mä voin tästä vierestä valita tätä maata, ja sitten lähteä maalaamaan sen alueen päälle, johon me sitä haluan. Näin. Tai sitten samoin spot healingilla, niin silloin me ei tarvitse käyttää tuota alttia siinä välissä, vaan me voidaan suoraan näin maalata, että minne me halutaan, että Photoshop tavallaan täyttää sitä kuvaa jonkun sen viereisen alueen informaatiolla. Ja nämä on siis koko ajan tavallaan Photoshopin arvauksia siitä, että mitä sinne pitäisi tulla. Katsotaan vielä muutamaa tuossa samassa kategoriassa olevaa työkalua, vaihdetaan vaan kuvaa nopeasti, mietitään hetki, otetaan tuolta, otetaan vaikka tämä kuva. Eli täältä löytyy, spot healing alta löytyy vielä tällainen kuin patch tool, joka on mun mielestä myöskin tosi kätevä. Eli jos me haluttaisiin päästä eroon esimerkiksi näistä pienistä puskista, joka näkyy tuolta tuon aidan takaa, niin me voidaan maalata ekana se alue, josta me halutaan päästä eroon tällä tavalla. Ja sitten otetaan kiinni tämän alueen sisältä, ja vedetään se johonkin uuteen kohtaan näin, niin me voidaan valita, että mistä tavallaan kopioidaan materiaali tuolle alueelle, niin viedään tänne sivuun, ja sitten menee hetki, ja Photoshop laskee, että sinne pitäisi tulla, ja tuolla tavalla me päästiin eroon tuosta häiritsevästä elementistä tuolla taustalla. Puhutaan hetki tästä pyyhekumista, eli Eraser Toolista, joka löytyy täältä, tulee e-kirjaimesta, eli sen avulla me voidaan ihan yksinkertaisesti tälleen pensselinomaisesti maalata, ja se alue, millä me maalataan, niin se poistuu. Eli Photoshopin sisällä tällainen ruutukuvio tarkoittaa sitä, että se on läpinäkyvää. Se on niin sanotusti transparenttia. Mä en kuitenkaan suosittele elementien poistamista tämän Eraser-toolin avulla, koska nämä on sellaisia muutoksia, mitä me ei voida enää jälkeenpäin muuttaa. Tällaiseen niin sanottuun elementien poistamiseen on olemassa parempi tapa, eli maskaus, jota me katsotaan vähän myöhemmin. Mutta joka tapauksessa
tällä pensselillä pystyy suoraan poistamaan asioita, jos tuntuu, että se on järkevää. Tämän pyyhekumin alapuolelta löytyy niin sanottu Paint Bucket Tool, joka taas tulee pikakomento G-stä, painetaan G-tä. Jota varten vaihdetaan hetkeksi tuohon valkoiseen paperiin, mikä me tehtiin aluksi. Eli tämän Paint Bucket Toolin avulla me voidaan kaataa jotain maaliväriä sille alueelle, mikä sille hetkellä on valittuna. Eli jos mä otan tästä nyt sinisen värin ja käytän Paint Bucket Toolin, niin tämä koko meidän taso muuttuu siniseksi. Tämän Paint Bucket Toolin alta löytyy toinen tärkeä työkalu, sellainen kuin Gradient Tool. Eli sen avulla me voidaan tehdä erilaisia liukuvärjäyksiä, ja siihen löytyy myöskin täältä oikeasta yläkulmasta muutama tällainen valmis vaihtoehto. Eli jos otetaan nyt vaikka toi valkoisesta mustaan esimerkki. Sitten tässä on pari eri tyyliä, mitä tämä liukuvärjäys tehdään. On esimerkiksi tämmöinen niin sanottu radial, jolloin nostetaan pikkasen meidän opacity, eli tätä läpinäkyvyyttä, niin nähdään vähän paremmin, mitä tapahtuu. Niin silloin tämä menee tästä ensimmäisestä väristä tälle pikkuhiljaa tässä ympyrän mallisessa gradientissa, eli liukuvärissä. Sitten taas tämä ensimmäinen on semmoinen linear, eli silloin tulee tällainen suoraviivainen liukuvärjäys tällä tavalla. Sitten meiltä löytyy pen tool, me pystytään tälleen kynämäisesti piirtämään erilaisia alueita hyvin tarkasti. Sen opettelu vaatii vähän totuttelua, mutta sen vahvuus on just se, että voidaan tehdä tosi kaaria ja muita tosi näppärästi. Ja niistä tulee tällaisia shapeja, joita voi sitten myöhemmin myöskin muokata. Sitten meillä on tekstityökalu, jolla me pystytään laittamaan tekstiä meidän kuvan päälle tai ihan mihin tahansa dokumenttiin. Sille löytyy eri fonttiasetukset ja sen tekstin koko ja väri ja kaikki muu tällainen, mutta ei paneuduta siihen myöskään sen edempää nyt tällä videolla. Okei, päästään työkalupalkin loppupuolelle. Eli täällä lopussa me vähän jo puhuttiin näistä väreistä, mutta tosiaan täältä me voidaan aina katsoa, että mikä väri meillä on käytössä tai mikä väri me halutaan ottaa käyttöön. Ja tässä on kaksi erilaista, on niin sanottu foreground ja background color. Tällä hetkellä meillä on esimerkiksi tämä tämmöinen neon keltainen nyt meidän foreground värinä. Ja X-kirjaimesta voi muuttaa foreground ja background colorin paikkaa tällä tavalla. Ja taas myöhemmin, kun me puhutaan maskeista, niin tämä tulee oleelliseksi. Ja yksi kätevä pikakomento, kun ollaan näissä väreissä, niin muistaa valmiiksi. Eli jos meillä on ollut tällaiset tosi oudot värit täällä valittuna, otetaan tänne tuollainen punainen ja vaikka tuollainen hassu vihreä, niin D niin kuin default, painetaan siitä kerran, niin meidän foreground ja background color muuttuu näihin alkuperäisiin, jotka on musta ja valkoinen tällä tavalla. Okei, siinä oli pikakatsaus työkalupalkkiin. Ja käydään seuraavaksi täällä ylhäällä ylävalikossa katsomassa muutamaa asiaa ennen kuin me siirrytään tasojen kimppuun. Eli ensimmäisenä meillä on täältä image ja image size, niin sen pystytään määrittelemään uudelleen meidän kuvan koko. Eli tällä hetkellä meillä on esimerkiksi tässä nyt auki tämä ihan alkuperäinen, eli tämä pitkä sivu on yli 5000 pikseliä, jos me haluttaisiin esimerkiksi nyt pienentää tätä kuva nettikäyttöä varten, niin me voidaan täällä käydä tekemässä. Eli laitetaan siihen tämä pikselimäärä, mikä me halutaan, ja sitten painetaan OK. Sitten seuraava asia, joka täältä image-valikosta löytyy, joka on tällä hetkellä olennainen meille, on tämä canvas size, jolla pystytään taas määrittelemään meidän tämä käytössä oleva tavallaan tiedostoala uudelleen. Jos me otetaan lähteä esimerkiksi venyttää tätä kuvaa johonkin suuntaan tai jotain tällaista, niin täällä pystytään sanomaan, että mihin suuntaan tätä kuvaa venytetään. Eli jos mä olisin esimerkiksi vähän ylös lisää tilaa, niin mä voisin valita tämän suunnan tästä ja sitten haittiin laittaa vaikka 125% lisää tilaa ja minkä väriseksi tämä venytys tulee ja painaa OK, jolloin meille ilmestyy tämä uusi tila tonne. Seuraavaksi meillä on aiheena tasot eli layerit, jotka on tosi tärkeä osa Photoshop-työskentelyä. Ja näiden
tasojen avulla me mahdollistetaan se, että me pystytään jälkikäteen palaamaan erilaisiin muutoksiin ja korjaamaan niitä. Me voidaan edelleen liikuttaa asioita, me voidaan vaihtaa niiden järjestystä. Ne mahdollistaa ihan järjettömän määrän asioita, jonka takia ne kannattaa opetella myöskin ihan alkumetreiltä. Okei, eli uuden tason lisääminen onnistuu Photoshopissa monesta paikasta. Se onnistuu ensinnäkin täältä oikealta alhaalta, tuolta, tai se onnistuu täältä ylhäältä Layer, New Layer, tai se onnistuu pikakomennosta Command Shift N, joka lukee tuolla. Meitä tykkään tehdä uuden tason usein täältä alhaalta, klikataan nyt esimerkin vuoksi vaikka siitä, ja meille ilmestyy tänne uusi tyhjä taso, jonka nimi on Layer 1. Okei. Okay. Tehdään siihen nyt esimerkin vuoksi tällainen punainen vaikka suorakulmio tästä. Noin. Ja nyt nähdään, että meillä on siis tämä suorakulmio nyt omalla tasollaan täällä. Nyt kun se on omalla tasollaan, niin se tarkoittaa sitä, että me voidaan esimerkiksi ottaa toi V-tool ja liikutella sitä ympäriinsä näin. Tai me voidaan, täällä on näitä silmän symboleita täällä layer-valikossa. Niitä klikkaamalla voi aina piilottaa jonkun tason pois näkyvistä. Tai me voidaan, tämä layer-valikossa on tällainen kuin opacity. Me voidaan hallita sen läpinäkyvyyttä täältä asteittain. Tai me voidaan tehdä monia muita asioita. Seuraava tärkeä asia tietää on se, että jos tehdään tähän taas uusi taso, jos tulee automaattisesti layer 2, tehdään sinne nyt pikkasen erimallinen muoto, tehdään siitä vaikka tuollainen pirteä, vihreä, noin. Okei, se on myöskin omalla tasollaan. Ja mikä on nyt olennaista tietää on se, että se missä järjestyksessä ne on täällä layer-valikossa on myöskin se, että miten ne pinoutuu tässä meidän kuvassa. Eli tämä layer 2 on nyt tämän punaisen yläpuolella, joka myöskin huomaa tässä, tämä vihreä on tuon punaisen yläpuolella. Eli jos mä oon vielä vihreän elementin tuon punaisen taakse, mä voin ottaa kiinni tästä layer 2 ja näin viedä sen sinne taakse, ja se muutos tulee heti voimaan. Sitten työnkulun kannalta voi olla kätevä nimetä tasoja, joka onnistuu tämän tason kohdalta tälleen kaksoisklikkaamalla, jolloin me voidaan antaa näille erilaisia nimiä. Tämä voisi olla nyt vaikka vihreä, ja tämä voisi olla punainen. Eli sitten jos meidän tämä layer-palikka, jos meidän layer-pino kasvaa ja me ollaan tehty joku monimutkainen muutos, niin noita nimiä avulla meidän on sitten helpompi nähdä, mitä kaikkea me ollaan siellä tehty. Sitten näistä tasoista vielä sen verran, niin niitä voi helposti esimerkiksi monistaa, joka onnistuu täältä oikealla hiirellä mennään tämän tason päälle. Sitten valitaan täältä sellainen kuin Duplicate Layer. Ja se kysyy, että minkä nimeksi me tehdään se. Nyt siitä tulee vihreä kopi. Ja huomataan, että sinne on ilmestynyt uusi tällainen vihreä suorakulmio meille. Jonka jälkeen me voidaan sitten liutella sitä, mihin me ikinä halutaan. Ja tasoja voi myöskin laittaa omiin tällaisiin kansioihin. Ja se on just niin Shiftin kanssa valitaan ne, mitkä halutaan sinne kansioon laittaa. Ja sitten täältä alhaalta löytyy tämä kansion symboli. Klikataan siitä. Ja meille ilmestyy tänne group 1, jonka sisällä nyt on noin meidän vihreät. Eli me voidaan sitten ottaa ne joko pois tai ottaa ne näkyviin täällä silmän avulla tälle yhtä aikaa. Sitten kun on puhuttu tasoista, niin seuraavaksi hyvä ottaa blending modes, jotka on siis tällaisia erilaisia asetuksia, jotka löytyy täältä Layers-valikosta. Ja sitä varten otetaan nyt enempi kuvaesimerkki, eli ihan pieni hetki. Niin otetaan tässä vaikka tämä kuva. Ja painetaan Command A, ja valitaan kaikki. Command C. Ja kopioidaan nyt siis tämä kuva jonkun toisen kuvan päälle. Lämästään se nyt tuohon suoraan Command V:llä. Eli meillä on nyt nämä kaksi kuvaa tässä toisella päällä. Ja nyt nämä blending modit siis kertoo, että miten nämä kuvat sekoittuu keskenään. Jos me mennään nyt tänne layer 1 päälle ja vaihdetaan sen blending modiin, niin riippuen, mikä me täältä valitaan, niin se sekoittaa nämä kaksi tasoa erilaisilla säännöillä.
Näin. Okei, vielä yksi juttu näistä tasoista, ennen kuin siirrytään eteenpäin, jonka nimi on clipping. Eli jos valitaan tästä nyt esimerkiksi taas tämä kuva, valitaan command A, command C, valitaan se, ja palataan tuonne meidän ton palikkatehtävän pariin, joka oli hyvällä jäljellä, on täällä, untitled 2 skarpisti, ja tuodaan tänne nyt toi meidän äskeinen valinta uudeksi tasoksi, ja se on aika iso, niin vähän pienennetään sitä alkuun, painetaan V-tä, ja vedetään sitten pikkusen pienempi noin. Ja sitten seuraavaksi, jos pidetään alttia pohjassa ja mennään kahden tason väliin näin, niin sinne ilmestyy tuollainen pieni nuoli, ja painetaan nyt kahden tason välistä. Ja mitä nyt tapahtuu on se, että toi meidän layer 1 näkyy ainoastaan siellä, missä on materiaalia sitä alemmalla tasolla, johon se tavallaan klippaa. Eli nyt jos mä rupean liikuttelemaan tuota meidän layer 1, niin nähdään, että se pystyy tavallaan vaan näkymään tuon alueen sisällä. Ja samalla tavalla, jos mä nyt lähden muuttelemaan tuota meidän suorakulmion muotoa, niin nähdään, että toi meidän kuva paljastuu tuolta aina enemmän ja vähemmän. Me ollaan tähän mennessä katsottu paljon erilaisia työkaluja ja tavallaan puhuttu aika teoreettisesti vasta tästä ohjelmasta. Niin katsotaan seuraavaksi vähän enemmän ihan spesifejä kuvansäätömahdollisuuksia. Ja niitähän on totta kai ihan hirveä määrä. Ja jos katsotaan vastata, niin Photoshopin alkeet-video, niin katsotaan tässä ihan vaan muutamaa alkuun. Näitä säätöjä voi tehdä Photoshopissa tosi monesta paikasta. Mun oma suosikki kohta on täältä alhaalta. Eli tästä ympyrästä, mikä on jaettu valkoiseen ja mustaan, niin sitä klikkaamalla meille avautuu niin sanottuja adjustment layereita, jotka on tosi tosi tärkeitä, mun mielestä etenkin valokuvaajille. Niin otetaan ensimmäisenä täältä curves, joka on siis tämmönen niin sanottu käyrätyökalu. Ja tässä curves-työkalussa me otetaan tämmönen viiva ensinnäkin. Ja täällä meillä on täällä oikealla puolella meillä on kaikki vaaleat sävyt, ja sitten taas täällä vasemmalla meillä on kuvan tummat sävyt. Jos mä rupean viemään tätä käyrää tälleen alaspäin, niin meidän kuva tummuu, ja taas ylöspäin, niin meidän kuva vaalenee. Okei. Eli jos mä olisin esimerkiksi tähän kuvaan nyt lisää kontrastia, niin yksi klassikko tapa olisi tehdä tällainen niin sanottu S-mallinen curves, joka lisää kontrastia. Eli me vaalennetaan meidän vaaleit alueet täällä oikealla, ja me tummennetaan meidän tummia alueita, joka on siis kontrastin lisäämistä. Ja tässä curvesissa, jos tehdään tällaisia pisteitä, joita voi sitten manipuloida lisää oman maun mukaan. Ja jos haluaa päästä eroon tällaisesta pisteestä, niin ottaa kiinni ja vetää sen tälleen pois, niin päästään tähän alkuperäiseen näkymään. Ja tässä curvesissa me ollaan nyt tässä RGB-tilassa, eli me hallitaan tämän kuvan kaikkia värejä yhtä aikaa. Mutta curvesin sisällä voi myöskin mennä yksittäisiin värikanaviin, ja me voidaan sitten taas tehdä enemmän semmoista luovaa värinmäärittelyä kuvalle. Eli esimerkiksi voidaan mennä siniseen värikanavaan ja lisätä esimerkiksi meidän kuvaan sinistä tai vähentää sinistä, joka tarkoittaa sitä, että me tavallaan lämmitetään meidän kuvaan, koska siihen tulee keltaista enemmän sinisen vastaväriin. Eli yksi klassinen tapa olisi esimerkiksi nostaa täältä varjoista sinistä, eli tällä hetkellä me tehdään meidän varjoista enemmän sinertäviä ja sitten taas laskee täältä yläpäädystä, jolloin meidän huippuvaloista tulee kellertävämpiä. Sitten voidaan katsoa täältä aina, että ennen ja jälkeen, mitä siellä on tapahtumassa. Ja mun mielestä curves on semmoinen työkalu, että
jo pelkästään sillä voi päästä tosi tosi pitkälle Photoshopissa. Eli mä suosittelisin alkuun kokeilemaan kaikki eri vaihtoehtoja, mitä sillä pystyy tekemään, koska se on ihan älyttömän monipuolinen, kun sen käyttämisen oppii. Okei, se oli pikakatsaus Curves-työkaluun. Seuraava tärkeä adjustment layer mun mielestä on tämä Hue and Saturation. Ja tämän Hue and Saturation avulla me voidaan hallita meidän kuvan eri värejä yksitellen. Ja samalla tavalla tuossa Curvesissa, niin tässä ensimmäisessä näkymässä me voidaan tehdä näitä muutoksia kaikille sävyille yhtä aikaa. Eli me voidaan hallita niiden kuvien tai värejen värikylläisyyttä, eli saturationia, niiden vaaleutta, eli latencya, ja hyytä, joka on niiden sävy. Jos me tässä esimerkissä, me haluttaisiin esimerkiksi hehkuttaa tuota merta tuolla pojan takana lisää, niin me voitaisiin esimerkiksi mennä tänne siniseen kanavaan ja siellä nostaa saturaatiot vahvasti. Näin. Ja koska se myöskin näyttää koostuvan myös syanista, joka on lähellä sinistä, niin mennään myöskin syaniin ja nostetaan siellä samalla tavalla nyt esimerkiksi vuoksi tosi reippaasti. Ja voidaan taas nähdä, että mitä meidän kuvalle tapahtuu täältä silmää pois ja päälle painamalla. Sitten vahvasti Hue and Saturationin kaltainen on sen vieressä oleva Vibrance, jos me pystytään myöskin vaikuttamaan värikylläisyyteen eri tavoilla. Sitten seuraavaksi meillä on vuorossa otetaan Selective Color, jos me pystytään myöskin hallitsemaan värejä. Eli Selective Colorin idea on se, että me täällä alkuun ylhäältä valitaan joku värialue, jota me halutaan muuttaa. Ja nyt tässä esimerkiksi käydään vaikka täällä Blacks-kanavassa. Ja sitten näillä seuraaville valinnoilla me voidaan lähteä tälleen hakemaan sille alueelle jotain tiettyä sävytystä. Näin. Ja nyt me huomataan, että esimerkiksi tämän pojan hiukset osuu aika vahvasti tuonne Blacks-alueelle. Nyt tässä säätämällä niin me voidaan hakea sinne jotain sävytystä, jos me halutaan. Sitten tässä kuvassa on aika paljon tällaisia vaaleita sävyjä, niin jos me mennään tänne Whites tai Neutrals, niin me pystytään pääsemään niihin käsiksi. Eli samalla tavalla kuin tuossa Curvesissa siis aikaisemmin, niin jos me haluttaisiin noit huippuvaloja ns. Vähän niin kuin lämmittää kellertävämmäksi, niin me voitaisiin täällä nostaa tätä yellowsia tällä tavalla. Okei. Ja Selective Color on mun mielestä sellainen adjustment layer, missä voi tosi paljon leikitellä ja kokeilla vaan rohkeasti, mitä lähtee tapahtumaan. Niin okei, meillä on kuvassa paljon sinistä ja syaniä, niin kuin me äsken huomattiin, niin voidaan käydä siellä vetelee vähän edes takas näitä ja katsoa, jos meillä tapahtuisi tai mielenkiintoista noille sävyille. Mut näin voidaan no, esimerkiksi tällainen sinisen kanavan magentan ottaminen miinukselle tuo tällaista vahvaa sinivihreätä, vähän tuommoista tai Miami-fiilistä. Niin vaan tai nopeana hassuna esimerkkinä. Okei, se oli Selective Color. Siirrytään seuraavaksi kautta muutamaa filtteriä. Eli ne taas löytyy Photoshopista ylhäältä Filter-valikosta. Ja tämän sisällä sanotaan näin alkuun, niin muutama sellainen oleellinen tavallaan oppi on tämä Blur. Eli näiden avulla me voidaan sumentaa jotain kohtaa. Jos me halutaan esimerkiksi keinotekoisesti saada aika sellainen kuva, mikä olisi mukamassa kuvattu tosi isolla aukolla, niin sen tekeminen onnistuisi näiden avulla. Sitten taas toinen yleinen täällä on tämä Sharpen, esimerkiksi Unsharp Mask, jolla me voidaan taas terävöittää meidän kuvaa. Eli jos nyt esimerkiksi otetaan Sharpen ja Unsharp Mask, niin meillä ilmestyy tämmöinen uusi valikko, jos me voidaan valita, että miten paljon tätä
kuvaa terävöitetään, jos me menemme pikkusen lähemmäs, niin nähdään vähän enemmän, mitä tapahtuu. Täällä preview-kohdassa voidaan esikatsella tätä meidän muutosta. Näin. Yksi hyvä idea kaikkien näiden filtreiden käyttöön on se, että aina kun haluaa tehdä muutoksen, niin tekee sen uudelle tasolle. Eli tässä tapauksessa, jos haluttaisiin tehdä nyt tämmöinen terävöitys, niin tehdään se uudelle tasolle esimerkkinä. Niin sitä varten me halutaan tehdä kopio tästä meidän alkuperäisestä tasosta. Ja se on nyt täältä hiiren kaksoisklikkaamalla ja duplicate layer. Sama onnistuu command J. Eli valitaan se taso ja command J ja meille ilmestyy kopio tuosta meidän backgroundista. Ja tälläkin me voidaan mennä tekemään toi sama filter sharpen ja unsharp mask ja laitetaan siihen ihan reilusta terävöitystä. Noin. Ja tämän avulla me voidaan nyt sitten myöhemmin esimerkiksi opacityn avulla hallita sitä, jos me huomataan, että meillä tuli esimerkiksi liikaa terävöitystä tälle alueelle. Tai me voidaan lähteä poistaa sitä terävöitystä jollain alueelta, jos me haluttaisiin esimerkiksi ainoastaan terävöittää silmiä tai jotain muuta tällaista, niin se onnistuisi tällä tavalla. Ja katsotaan sitä kohta, kun puhutaan maskeista vähän lisää. Mut samalla tavalla, jos me haluttaisiin esimerkiksi joku tausta pehmentää, niin sitä varten olisi hyvä tehdä ensiksi kopio, ja sitten mennä tekemään filter, blur, ja joku vaikka Gaussian blur on aika yleinen, ja sitten sillä yrittää saada se osumaan sille alueelle. Okei, sitten seuraavaksi puhetta maskeista, jotka on tasojen lisäksi yksi oleellisimpia asioita osata mun mielestä Photoshopissa. Eli jos me palataan tähän meidän palikkaharjoitukseen hetkeksi, ennen kuin me siirrytään oikeiden valokuvien pariin. Eli mitä on maskit? Eli tällä hetkellä meillä on tässä nyt kolme tasoa olemassa. Hetkeksi voitaisiin piilottaa noin kaksi ylintä pois. Ja meillä on nyt tämä punainen valittuna. Ja uuden maskin lisääminen onnistuu täältä oikealta alhaalta tästä kohdasta, jolloin tänne ilmestyy uusi maski tähän tasoon. Ja mitä tämä maski nyt sitten tekee? No, tämän maskin avulla voi joko piilottaa tai tuoda esiin asioita. Ja se, mikä tässä on niin hienoa, on se, että me voidaan myöhemmin muuttamaan sitä astetta, jolla me ollaan piirretty. Eli me ei tavallaan tuhota mitään tästä kuvasta pois. Ja näissä maskeissa valkoinen tarkoittaa sitä, että asiat näkyy, ja musta tarkoittaa sitä, että asiat on piilossa. Okei. Tosi tärkeä asia muistaa. Eli nyt jos meillä on musta väri valittuna, meillä on tämä ihan tavallinen pensseli käytössä, ja me tehtiin äsken uusi maski tälle punaiselle tasolle. Eli jos nyt lähden mustalla pensselillä maalaamaan tämän tasolle, niin me huomataan, että me tehdään reikää tähän mustaan, tai me tehdään reikää tähän punaiseen suorakulmioon. Näin. Ja nyt jos meitä rupeaa kaduttaa tämä meidän muutos, niin me voidaan ottaa takaisin valkoinen väri, ja sitten taas tuoda takaisin tämä maski valkoiseksi. Okei. Ja mitä tämä tarkoittaa sitten käytännössä? Niin vaihdetaan taas johonkin valokuvaan, otetaan vaikka tämä nyt esimerkkinä. Ja leikitään, että me halutaan nyt korostaa näitä huulien väriä vielä lisää. Eli äsken opittiin tuosta Hue and Saturation säätötasosta, niin tehdään semmoinen. Eli mennään tänne alas, valitaan Hue and Saturation. Ja täällä Saturation, eli värikylläisyys, nostetaan nyt värejä tosi voimakkaasti. Näin. Nythän me muutettiin koko kuvan värejä, mutta jokaiseen näihin adjustment layeriin, jotka tekee täältä alhaalta, niiden mukana tulee maski, joka on se syy, miksi nämä adjustment layerit on niin hyvä tehdä täältä alhaalta. Eli niin kuin me äsken huomattiin, tämä valkoinen asia täällä kertoo sen, että meillä on nyt maski tässä olemassa. Eli
nyt katsotaan, minne kaikkialle, mistä kaikkea me halutaan piilottaa tämä muutos. Esimerkiksi nyt tässä, koeputkessa tässä lasiesineessä, niin siellä tapahtuu nyt liikaa muutoksia, vaikka nyt esimerkiksi vuoksi meidän makuun, niin valitaan takaisin musta pensseli, ja nyt tällä mustalla me voidaan siis piilottaa tätä muutosta tältä tasolta. Okei. Eli tälleen maalaamalla näin, huomataan, että siinä tuli mustaa, niin nyt tämä hue and saturation säätö ei näy siinä kohdassa. Tai esimerkiksi silmäripsiä ei haluta voimistaa noin paljon, niin voidaan käydä maalaamassa ne pois. Eli tällä hetkellä ne kohdat, mitä tässä on, näkyy valkosta, niin sinne tämä meidän säätö osuu. Ja alttia painamalla näin voi käydä aina katsomassa tuonne, miltä se maski näyttää. Tällä tavalla. Okei, otetaan vielä maskeista toinen esimerkki. Siirrytään vaikka jonkin kuva, missä pitää tummentaa tai vaalentaa. Vaikka tässä kuvassa. Jos me otetaan tässä esimerkiksi korostaa näitä valonjuovia, jotka tulee tuolta ikkunasta oikealta, niin me voitaisiin esimerkiksi tehdä uusi curves. Ja jos me muistetaan, että täällä oikealla oli meidän vaaleat sävyt, eli sieltä nostamalla me voidaan vaalentaa meidän vaaleit sävyjä esimerkiksi tähän tyyliin. Ja nythän meidän koko kuva tuli vaaleammaksi. Mutta me ei haluta tehdä sitä vaalennusta nyt koko kuvaan, vaan valikoidusti. Tämä kannattaa auttaa silleen, että kääntää tämän tason mustaksi. Ja se onnistuu esimerkiksi command I:llä, I niin kuin invert, niin me saadaan tämä curves-taso kokonaan mustaksi. Ja nyt kun se on kokonaan musta, niin tämä meidän säätö lähti siis kokonaan pois päältä. Nyt me voidaan valkoisella pensselillä rupea taas tuomaan, me voidaan rupea näyttää sitä muutosta. Eli jos mä lähden nyt maalaamaan tällä tavalla, niin se paljastaa sieltä alta sen muutoksen, mikä siinä on käynnissä. Ja tällaisista totta kai saa olla vähän tarkempana kuin tässä, eli pitäisi valita vähän pehmeämpi pensseli ja näin edespäin. Mutta tämä nyt esimerkin vuoksi nähdään, millainen se työkulku esimerkiksi olisi. Maskeista jälleen, jos me painetaan Shift-pohjaan ja klikataan täältä maskin päältä, niin siinä ilmestyy tuollaiset punaiset rastit, joka tarkoittaa sitä, että me voidaan hetkellisesti ottaa se pois päältä, niin me nähdään, että mitä se muutos olisi ilman sitä maskia. Sitten välillä voi olla kätevää kopioida maskia tasosta toiseen, koska me halutaan mahdollisesti tehdä sille samalle alueelle useampi samankaltainen muutos. Eli jos me nyt oltaisiin mukavasti tyytyväisiä tähän vaaleiden alueiden nostotuskuvan keskellä, ja sanotaan, että me halutaan siitä samasta alueesta myöskin korostaa sävyjä. Eli nostetaan tosi vahvasti nyt esimerkiksi vuoksi saturaatio eli värikkyisyyttä. Mutta nyt tämä taas näkyy koko kuvan päällä, tämä on valkoinen. Mitä me tehdään? Okei, alttipohjassa vedetään tämä alempi taso ja otetaan sitten kiinni, vedetään tuohon päälle, niin boom, se kopioituu tuo maski, meidän tämä ylempi taso myöskin, niin sen muutokset tapahtuu ainoastaan tässä meidän maalaamassa alueessa. Ja mikä näissä maskeissa on niin hienoa, on se, että nyt kun nämä on kerran maalattu, niin mä voin nyt esimerkiksi mennä tähän curves-tasoon ja lähteä vaikka mustalla pensselillä piilottamaan sitä taas pikkuhiljaa näin. Ja tällä tavalla hieno sääntämään ja löytämään sen tavallaan sopivan määrän. Okei, sitten vielä tallentamisesta. Eli jos me on tehty paljon erilaisia säätötasoja ja halutaan vielä jatkaa myöhemmin tätä työskentelyä tästä samasta työvaiheesta, niin silloin kannattaa tallentaa niin sanotuksi PSD-tiedostoksi. Ja muutenkin kannattaa jättää tämmöinen masteri, joka on PSD-muodossa. Eli jos mennään File ja Save As, ja tämä kysyy, että mihin me tämä ollaan tallentamassa, niin valitaan täältä formaatiksi tämä ensimmäinen, eli Photoshop, jolloin meillä on sitten myöhemmin me voidaan palata näihin
tasoihin ja tehdä muutoksia. Jos me tehdään tästä joku muu, niin kuin esimerkiksi JPG, niin silloin tämä kuvan tasot hävii ja meillä ei enää ole sitä säätövaraa näihin meidän tasoihin. Jes, kiitos. Siinä oli mun osalta tällainen Photoshopin alkeet videopaketti. Laittakaa meidän kanava tilaukseen ja kirjoittakaa, mitä toiveet teillä on tulevia kuvankäsittelyvideoita varten ja muuta. Jes, nähdään. Moro!